Mä oon Salakainen Vesa. Mä toimin aluemyyntipäällikkönä Rectiselillä ja tänään me ollaan tutustumassa Rose Gardenin tennis- ja padel-keskuksen työmaalle, missä Katman asentaa meidän eristeitä yhteensä 12 600 neliötä. Morjesta! Morjesta! Teillä alkaa olla työmaa jo niin kuin vähän loppusuoralla, niin miten teillä on eristeasennukset täällä sujunut? Eristeasennukset on tosi hyvin sujunut. Tämä viimeinen halli nyt aloitettiin 1,5 viikkoa silloin ja sitä on kokonaisuudessa tässä 2800 neliöä. Tätä kohdettahan on tehty ihan rankoissa talviolosuhteissakin, niin mitenkä näkisit meidän Silver EAPR-eristeen soveltuvuuden talviolosuhteissa käytettäväksi? Joo, tosiaan tästä lokakuusta ollaan aloitettu tämä projekti ja 3 halli. Tässä on ollut kyseessä, ensimmäiset 2 on ollutkin isommat ja talviolosuhteissa niitä on tehty. Ja erinomainen tuote just siinä hetkessä, kun me ollaan höyrysulun vaiheessa ja eristettä asentamassa. Tässä kohteessa taitaa olla ensimmäinen kerta, kun asennatte aluskermin suoraan meidän Silver EAPR-eristeen pintaan. Minkälaisia kokemuksia tästä on tullut kohteessa? Tässä kuultiin eka kerran, että markkinoille tämmöinen tuote on tullut, että pitää suoraan sanoa, että pientä skeptisuutta tähän minussakin oli, mutta tästä kun pääsettiin lokakuusta niitä ensimmäisiä pohjakermiä levittämään ja kuumalla pitumilla ja suoraan eristeen päällä, että oltiin yllättynyt, että homma toimii. Tänäänkin tässä kun tästä näkee, että liimataan sitä suoraan eristeen, mikä taas toiselta selkeästi helpottaa kattojen kattamista, että tuote on siinä prima. Miten yhteistyö Rectiselin kanssa on sujunut koko työmaan ajan? Onko tavaraa ollut aina saatavilla ja onko teknistä tukea löytynyt silloin, kun on ollut tarvetta? Hyvä palautetta. Toimitukset toimii, nopea toimitus, lastaus ja tuotteet on hyvin pakattu. Se on meille tärkeää just siinä työvaiheessa, että se tekee tästä helppoa.